yhtään. Oli tää muutama paikka, mutta... Muutama paikka, mutta tuli taas semmoisen tilanteen, että porukka piätiköimään sitten. Right, Chad. See ya, man. See ya. Kuka taikuista teidän jengiä? Teillä on yksi vajaa, niin... Ihan sama. Periaatteessa joku maali, niin saa parantaa. Niin joo, joo, maalivahti, joo. Se olisi hyvä. Sitten pääsis kaikki pelaamaan vielä. Mä pistän nää YouTubeen. Joo. Mä ajattelin Junnujen matseja kanssa. Voi pistää teille linkin, se on helpompi. Niin ei tarvi latailla. Eipä siinä paljon nähtävää ole. Ja vaan muista, ettei paljon puhuttu samaan aikaan mitään. Niin. Kyllä. Oi satana, se oma maali. Se on, kun jengi on väsynyt ja hiljaisia kaikki on. Ei paljon. Eikä hirveet puet lennä. Ihan... Läppä lennä. Niin, läppä ei enää lennä. No, saisin nyt maali aikaiseksi. Voi Leo viedä sut nukkuun vaikka jos sä haluat. Onks tuo ovella toi mestan pitäjä? Näetsä? Näetsä toi tyyppi tuolla? Onks toi tämän mestan pitäjä? Tuleeko se nyt sanoa meille, että pitää lähteä? Ei kun toi, joka on tuolla ovella. Onks se pelaaja? Ei, se on pelaaja joo. Koska me aloitettiin vähän myöhässä, että kyllä nyt luisit antaa meidän pelaa vielä. Tässä niinku, me vittu 5 minuuttia jumalauta, sä haluu vaan antaa. Pitää tätä kädessä enää.